No niin, ja morjesta vaan kaikille, ja tervetuloa teille uutta Firtaa tässä vielä kerran, myös kakkosta. Ja täällä tullaan jälleen kerran avannut paketteja, tai oikeastaan mä oon taas avannut ne striimissä. Ja mä oon saanut nyt muutaman päivän aikana, muistaakseni kaksi headliners-korttia. Toisen mä sain eilen, ja toisen mä muistaakseni sain toissa päivänä, ja tosiaan tässä näkyy ne molemmat. Sit eilen me myös avattiin tämmönen 85 plus upgrade-paketti, mä en myöskään kerro mitä sieltä tuli. Sieltä tuli ihan okota. Tai no en mä tiedä kumminkaan. Mä en vielä kerro mikä se on kuitenkaan. Ja kaiken tästä muuta. Pitää ainakin tulla muuta muu paketti vielä tähän videolle. Mitä me ollaan avattu striimissä. Ei tää on vaan niinku striimikooste. Mä haluan vaan tehdä aloituksen ja sitten lopetuksen näihin videoihin. Mutta ei kai siinä mitään muuta kuin nähdään vaan sitten niiden pakettien parissa. Noita kemistrejä tai mitään muutakaan. Niin. Moro vaan Aleksi. Moro moro. Joo. Pistääs täältä sitten noin. Saadaan 85 plussa. Ja lähdetään katsomaan mitä täältä oikein tulee. Katsotaan mitä miten saadaan noista tosta 685 plussasta. Mä en tosiaan siis me olen märkin matchupsit sieltä saa ihan hyviä pelaajia myös. Eiku pakettia siis megapaketti kai olisi parhain. Mutta kuitenkin 85 plussa avataan se tässä ekana ihan vaan koska joo. Ja lähdetään avaamaan tää ja toivottavasti täältä tulee jotakin hyvää. Lähdetään katsomaan. Olisiko aika headliners? Ainakin se walkoutti, koska tästä voi tulla, ei voi niinku on mahdollisuus, ettei tulisi walkouttia, ja sehän on näin. Ei herra jeesas, Jorginho. Et oo tosissas. Et sä voi olla tosissas ihan... ei niinku voi olla yhtään parempaa, eikä huonompaa tuuria. Ei voi olla parempaa tuuria. Mä annan tosta 86 Laporte, no niin nice. Tässä kamo. Prime Electron Place paketti. Sanotaan tähtyä. Moro vaan Osmo, moro moro. Käydään katsomaan mitä täältä oikein tulee, eli 80 plus overall guaranteed. Ja lähdetään katsomaan. Mutta moro vaan Osmo, ja lähdetään katsomaan mitä täältä oikein tulee. Ui, sattu headliners, 86 plussa, eiku mikä. No ihan sama, hei, come on. Mikä 86 plussa, mut siis joo, no hei, tää on 86, mutta siis Sangare. Yes, come on, palataan maksaa. Palas tää maksaa, koska tää on kova. Toinen tämmönen heitten. Ei tää varmaan mitään erikoista maksaa, mutta kyllä me tästä rahaa saadaan kyllä plussaa tonne pankkiin. Heiku. Tästä saa joku 13-12 tonnia varmaan, niin kyllä tää kelpaa. Pitkästä aikaa tulee jotakin noista märkimätsässä palkinnoista, non, tai paketeista. Ne on yleensä melkeinpä aina huonoja. Ne on melkeinpä aina huonoja. Miten tää nyt tuli edes tämmönen. Paljon se oli 13 tonnia. Myydään se sillä, niin... Tai 12, vaikka 12,750 sillä varmaan myy. Muita ei tarvita ottaa. Tavana klubi, joo. Olen tyytyväinen. Koska nää on kuitenkin draft-palkinnot. Yes. Ei ole, koska se on kiva nähdä aina. Siis mulla on niinku pieni ajatus. Uusi draft, kyllä. Tehdään uusi drafti. Mutta jes, paljon tää maksaa. Ai jaa, tää on... Onks tää muka näin kallis? Ei, tää on Quixel. Mutta, siltikin. Okei, ja tosiaan se oli sit siinä, eli sieltä tosiaan saatiin kaksi headliners-korttia, muistaakseni Sangare, ja sit siellä oli se Chic, vai mikä se olikaan, en mä tätä kyllä muista. Mut kumminkin ihan okoita, tai onko tämä on kyllä huonommasta päästä, niin onko sitä halvimpia, mut siltikin niin ihan okoita. Ja muistaakseni olisiko nyt ollut se Chicki, jossa näkyy vaan se, kun mä oon saanut sen, ja se on siellä paketin sisällä jo, koska mä olen tallentassa silleen hyvin, mä olen vähän tauski, joten mä en osannutkaan hyvin tallentaa sitä, joten sori siitä, jos se vaan näkyy siinä. Niinku, että mä olen jo avannut se, että siinä näkyy, mikä paketti se oli. Muistaakseni se oli joku Food Draftin 5K-paketti tai 7,5 tonnin paketti. Jompikumpi, eiku, joo, 7,5 tonnin paketti, kun mä voitin yhden matsi, joo. Mä muistan se. Ja sit tosiaan 85 plus upgrade-paketista meille tuli Jorginho, joka oli todella iso L. Ja tiimiin ei myöskään tullut mitään muutoksia. Mä veikkaan, että mä tuun tänään nyt pelaamaan noin playoffit loppuun, ja sit mä tuun pelaamaan tänään illalla tai huomenna aamulla sit noin VL:n loppuun tai oikeastaan aloituksen ja sitten lopetan totta kai. Toivottavasti päästään vaikka ränkin vitoseen. Mä toivon tosi paljon. Mutta mä varmaan lopetan tämän videon nyt tähän. Eli kiitos, kuinka tämän pidin. Muistakaa päästä tykkää sitä tilata ja kommentoida. Ei muuta, nää seuraava videon parissa. Moikka, moi!